yhteistyössä taloon.com. Saman saat kalliimmalla muualta. Kodinhuolto on vähän sellaista, että välillä itketään ja välillä nauretaan. Mutta se on hienoa, että kaikkea voi korjata ja purkaa. Hanskat vaan käteen ja hommi. Tänään Ätkoti-sarjassa selvitetään, miten kotien tavarapaljoudesta johtuva kaos selätetään. Ja huomataan, miten paljon helpommaksi arki muuttuu, kun jokaisella vaatteella ja esineellä on kodissa oma paikkansa. Nyt ollaan saavuttu Hämeenlinnaan. Mennään kolmilapsisen perheen luokse järjestelemään asioita. Ja mukaan mulle lähti Laura, joka on ammattijärjestäjä. Joo, pistetään paikat kuntoon ja järjestetään aikaa ja tilaa asiakkaan elämään. Ei luovutaan turhasta ja nautitaan siitä, missä on arjessa hyötyä. Mennään luopumaan asioista. Yes. Kolmen pojan kodissa riittää vilskettä, leikkejä ja paljon leluja. No niin. Tässähän meillä on junarata valmiina. Joo, tää vie meidät varmaan perille. Oho, se ei ihan loppunut meihin. Moi! Kato, siellä on kaverit. No niin. Pojat täällä leikkimässä. Onko tää ammattijärjestäjälle semmonen tuttu näky? No onhan, tää on tämmönen yleinen lastenhuoneen ilme. Okei. Että oishan se kiva, että tavaroilla olisi paikat ja kategorioilla omat niin kuin laatikot. Joo, siis tässähän nyt on tietysti vaikeeta liikkuakin, että kaikki tietää sen tunteen, kun Lego jää jalan alle. Niin, totta. Ai. No niin. No tää meidän homma lähtee sillä, että haetaan eka laatikot ja sen jälkeen laitetaan jokainen tavara omaan kategorian mukaisen laatikkoon. Huhtista keikka. Noi, levi. Aloitetaanko me noista junaradoista? Autoista. Okei. Okay. Ja tänne tulee sitten junaradat, jotka menee sitten sängyn alle. No niin, lapsiperhe varmaan haluaa tietää, että miten saisi lapset myös siihen. No yksi vinkkihän on se, että aikuisen kanssa kilpailu. Kumpi ehtii enni? Ehtiikö Laura vai ehtiikö lapset? Aivan, kumpi siivoo paremmin. Niin. Niin, tässä musta tuntuu nyt, että lapset taitaa vetää kyllä voiton. No joo. Hei! Sä oot niin nopea, että tässä ei kuule millään. Ei. Ai, no hyvä. Eli onko se niinku se avainjuttu, että jokaisella tavaralla on se oma paikka ja sitten niinku päivän päätteeksi aina niinku nostaa sinne tai vaikka päivän keskellekin. Niin, ja se määräytyy sen mukaan, missä sitä tavaraa käytetään. Sinä itse hallitset sun tavaramäärää, ei toisin. Aivan. Tavarat ei hallitse koskaan. Eli mä hallitsen nyt näitä, eikä nämä hallitse minua. Nyt mitäs me täytetään tähän seuraavaan Smart Storeen? Eiköhän siihen menis ne junaradat sitten. Tämähän on näppärä, kun tää kulkee niin kuin näin renkailla, niin se on niin hyvä. Nää leluthan on tosi tämmösiä kovia ja kestäviä. Ja niitä heitellään tänne laatikkoon, niin sitä voi miettiä, että miten paljon nämä laatikot kestää. Ja näin laatikolla on 10 vuoden takuu. Niin ja sekin vielä, että kyllähän niin kuin lapsille haluaa kestäviä materiaaleja tänne huoneeseen. Leikistä toiseen tosiaan kestää. Kato. Nappi. Nappisuoritus. Nyt jopa lapsikin löytää etsimänsä. Nyt on helppo nähdä. Ei tarvi osata lukea edes, kun tietää missä mitäkin on ja mille paikoille ne kuuluu. Kaaoksen selättämisessä tärkeää on tehdä se pala kerrallaan. Autokasojen jälkeen Janne ja Laura siirtyvät makujen maailmaan. No nyt järjestetään keittiön laatikko. Ja näillä tietysti Smart Storen hyvillä laatikoilla saadaan järjestystä aikaan. Mistäs me aloitetaan? No aloitetaan helposta. Järjestämisen sääntö numero 1, aloita. Mutta aloita semmosesta, missä ei ole tunnesidettä. Okei. Okay. Pääasia on, että tekee laatikko kerrallaan, ei koko keittiötä, vaan okay. Ottaa sen yhden stepin eteenpäin. Silloin siitä järjestämisestä tulee hyvä järjestys. Okei. Okay. Aloitetaan. Joo, katson tarkista päiväyksiä. Hyvä, mä otan mausteet ja katon samalla. Luulen, että nämä on aika jees. Huomaatko, että tässä näin yhdellä silmäyksellä sä voit huomata, mitä kaikkea omistaa. Eli silloin, kun sä tarvitset kaijannepippuria, niin sä selaat sen tästä läpi niin, että ei tarvi kaivaa koko laatikkoa. Ja sit laitetaan tietysti avaamattomat olla täällä takana ja edessä ne avatut. Ja mahtuu niin isot kuin pienet.
No niin, ja sitten lähdetäänkin kodinhoitohuoneeseen. Selvä. Oi, onpa hyvät tilat täällä. Katsotaan nyt, mitä nämä kaapit on taas sitten kerännyt. Avataan se vähän. No niin. Okei. Täällä on sitten vähän työkalua, lamppua, semmoista. Kemikaalia. Pesuaineita. Onko tää nyt ihan fiksuun paikka tälle? No juu. Voi tää olla on vähän tietysti... ehkä tämmönen hankala. Joo. Sitten voidaan taas katsoa, että oikeasti, että onks tää tavara niinku tarpeellinen just täällä kodinhoitohuoneessa. Selvästi täällä on siis niinku myös askartelutavaroita. Selvä. Ja mittanauhaa. Joo. Tämä ei ole selkeästi ollut käytössä, joten ei tee remonttia. Itse asiassa nythän mä huomaan, että täällä on tosi monessa paikkaa näitä askartelutavaroita. Tuolla hyllyllä ja täällä. Niin yhdistetään vähän ja sijoitellaan ne samoihin paikkoihin. Sitä on helppo löytää. Kato, toinen mitta. No niin. Samaan aikaan, kun Lauran kädet käyvät ja homma etenee, Janne on löytänyt oman projektin. Jos mä käyn tuolla vähän lennättelemässä tätä, niin mehän tuun sitten taas auttamaan. No kiva. Nähdään parin tunnin päästä. Kyllä se näin on, että kun sitä järjestämistä aloittaa tekemään, niin monasti sieltä tulee ihania juttuja ja muistoja vastaan. Ja sitten niitä ruvetaan katsomaan ja lukemaan ja lähdetään vaikka lennättelemään leijoja, niin silloin se keskeytyy se homma. Mutta minusta se on ihan kiva muistella, mutta annetaan menneitä olla ja keskitytään tähän hetkeen ja tehdään valinnat sen mukaan. Jahas, jahas. Ui! Hienoa näin. Saisi se Jannekin tulla sieltä katsomaan meidän lopputulosta. Syöksykierre. Mutta taitolentajat tekee niitäkin tahalla. Pitäisikö se mennä takaisin tänne sisälle auttamaan? No niin, missä vaiheessa me ollaan? No hyvässä vaiheessa. Tässä nyt vähän pohdin sitten, että mihin näitä laatikoita kannattaa käyttää. Että mikä on niin kuin sit se palvelevin muoto? Onkohan tää niin kuin hyppynaru? Tää on vaan joku lastikko. Kuta vähänkin pieneksi. Mä voin keksiä sulle tekemistä. Käy viemässä nää kierrätykseen. Tässä on metalleja ja kartonkipahvia ja vähän kierrätyskeskukseenkin voisi viedä tuon korjaan. Ellei löydy jostain vaikka autotallista sille paikka. No mehän vien nyt autotallin nyt. No hyvä. Väliaikaisjemma. Oikein hyvä. Sieltä ne kulkeutuu. Joo. Nyt pitäisi näille keksiä sopiva paikka. Laura näköjään tuonut tänne jo näitä autotallipokseja, joten pitäisikö mun suoraan laittaa ne tämmöisiä. Nää on semmosia kohteiden paikkojen laatikkoja, eli esimerkiksi kylmään tilaankin niin kävis aivan täysin. Ehkä mun pitää pyytää Lauralta apua tähänkin. Laura hei, viititkö tulla? Pikkasen! Mä tuun hakemaan. Siellä rupes satamaan ihan kunnolla. Joo, mä sain sillä aikaa laitettua näitä ompelutarvikkeita. Eikö se aika näppärän näköinen? No on, tässä niin kuin saa ottaa ihan erikseen kuule. Sinä voit kokeilla sitä. Todellakin. Löytyykö karhulankaa? Se on tärkeintä lohtaa. Niin. No niin, huomasit varmaan, että toi ylin hylly on jätetty tyhjäksi. Eli kannattaa jättää se 25% tyhjää tilaa, jotta sinne jää penkomisvaraa. Et jos tarvii nyt oikeasti asetella ja löytää sieltä sitä oikeaa tuotetta näin esimerkiksi, vähän niin, on niin kuin varaa siirrellä. Ja silloin homma toimii. No, tää oli se ongelma, eli tää ei niin kuin mahu täysin ja me kansi tähän. Niin, mutta sunhan piti viedä tää metallikeräykseen. Niin, hieno boksi tällä vielä tekee. No, laitetaan se sitten vaikka tänne. Seuraavassa Ätkoti-jaksossa sytytetään järvenpääläisen kodin valot uuteen loistoon. Siihen asti, moi moi! Yhteistyössä taloon.com. Saman saat kalliimmalla muualta.